No oikeastaan toi on semmoinen kysymys, että mä en ehkä välttämättä lähtisi sitten erottelemaan niitä noin paljon, koska jos me ajatellaan niin kuin myyntiprosessia, tavallaan niin kuin myyntiprosessia, jos pidetään niin kuin myyntiprosessia niin kuin myyntitekniikan tavallaan semmoisena peruslähtökohtana, niin sillä myyntiprosessilla itse asiassa on kaksi tarkoitusta. Tietysti se on hyvä ja sulava tapa edetä siinä myyntityössä, mutta toisaalta se myyntiprosessihan antaa meille semmoisen loogisen viitekehyksen siihen ja loogisen etenemisen siihen luottamuksen rakentamiseen. Nyt on vaan sitten tärkeää, että se myyjä sen myyntiprosessin sisällä osaa hyödyntää esimerkiksi niitä oman persoonan vahvuuksia. Että jos se vahvuus on se kuunteleminen, niin se osaa sitä kuuntelemista hyödyntää. Tai päinvastoin, jos se tietää, että mä en ole kauhean hyvä kuuntelija ja kuuntelemista tarvitaan siinä luottamuksen rakentamiseen, niin se pystyy myös sitten mukauttaa sitä omaa vuorovaikutusta niin päin, että se osaa siinä asiakastilanteessa keskittyy esimerkiksi kuuntelemiseen.